Moi, mun nimi on Oiva ja tänään mä koitan 50 metrin hollywoodia. Let's go. Heitto alkaa täältä ja menee tonne. Tonne noin. Mistä vaan tuntuu, että mä saan ihan noin pitkällä. Ehkä mä siirrän se 10 metriä taaksepäin 40 metriä. Tois saattanut jopa mennä siinä tai jotain. Se oli lähellä. Round 13. Mä oon aika sata varma, että mä en saa, jos mä heitän sen sinne koriin, niin se jää. Ainakaan ekalla sinne koriin, koska ne ketjut on niin kevyt, niin se lentää helposti sieltä pois, niin kuin vanhoilla challengeissa näitte. Mutta mä laskin ne. Musta tuntuu, että nyt, jos se tekee silleen, niin mä en välttämättä laske sitä, koska mä haluaisin päästä. Mä en ole ikinä tuntenut sitä fiilistä, että mä pääsen niin kuin tosi hyvän heiton jälkeen ottamaan sen kiekon sieltä korista. Se on sit vähän tylsää, jos se ei oo siellä korissa edes. Okei, nyt lähtee kierros 14. Ja nytten mä oon heittänyt about 100 kiekkoa. Ja yhden mä sain tosi lähellä. Ja se näkyy tässä. Nyt on hyvä. Jep. Mikä? Se oli tosi lähellä. Pikkasen liian pitkä. Mutta mä vielä jatkan. Ainakin 20 kierrosta mä mietin näitä. Ikinä. Mä kompastoin vielä. Et oo tosissas. Se meni. Come on. Siellä niin. Yes. Ikinä uskon, että mä saan sen näin nopeasti. Oh my god! Ja kiekkona toimi siis Discmanian mentor distance driver. Ai että. Kiitti kun katsoit ja se on sitten moikka.